tiedä, tarvitaanko johonkin nukkumaan. Voi vittu! Voi vittu! Saatana! Jumalauta! Saatana! Voi vittu! Jumalauta! Voi vittu! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Voi vittujen kevää! Tu! No voi helvetti! Ei saatana! Voi vittu! Saatana! Vittu! Saatana! Ei saat! Ei saatana! Voi vittu! Voi vittu! Vittujen kevää! Perkele! Säätä! Voi vittujen kevää!
helvetti! Voi saatana! Jumalauta! Vittujen kevää! Jumalauta! Mitä helvetti? Voi helvetti! Jumalauta! Thank you.
se musta. Ay, ay, ay.